Mitenkä tuota tästä eteenpäin? Aiotko pysyä klassisena laulajana vai mahdollisesti ehkä kokeilla vielä rockbändissä laulamista? Onko siinä jotain sellaista, että sitä haluaisit vielä tehdä? Joo, siis toki mä tulen klassisen musiikin puolella konsertoimaan kyllä niin kuin tulevaisuudessa tulen. Ja toivon, että pystyn kehittämään itseäni siinä, ottamaan tunteja ja kehittämään tosiaan sitä pohjaa, joka minulla on jo sieltä ennen Nightwishia, että sitä on kehittänyt Nightwishin uran aikana ja tulee kehittämään jatkossakin, mutta se, että sitten tämä rock-puoli, niin mä en sitäkään tule unohtamaan, että kyllä mulla ne tulevaisuuden suunnitelmat siitä, että minkälaista musiikkia mä tulen omalla soolo-artistina tekemään, niin kyllä en halua sitä tietynlaista heavy metallipohjaa, minkä mä oon 9 vuoden karrierin Nightwishin kanssa saanut, niin unohtaa lopullisesti, että se on antanut mulle niin paljon, on ollut uusia elementtejä ja näitä elementtejä mä tulen käyttämään jatkossa. Toki ei ole kyse siitä, että tulisin tekemään heavy metallialbumin, mutta että jotakin elementtejä sieltä täältä yhdistää nyt tähän mun klassisen ääneen ja koulutukseen ja omaan persoonaan, niin kyllä musta tuntuu, että se on niin kuin se semmoinen musiikillinen pläjäys, mitä ihmiset tulee sitten lopulta kuulemaan muuta itseltään. Onko mahdoton ajatus, että menisit jonkin bändiin? Sitä oikeasti nyt kun kysyt, niin en ole uhrannut ajatusta tälle, että ryhtyisin johonkin jo valmiiseen pakettiin, menisin keulakuvaksi jo valmiiseen pakettiin. Se on aika vieras käsite. Tunnen sen niin kuin enemmänkin, että nyt näillä omilla jaloillani haluan seistä tästä lähtien ja tehdä musiikkia ihmisten kanssa sitten, että se, että mä ottaisin jonkun valmiin paketin, niin se tuntuu hirveän vieraalta. Joo. Mitenkä jos ajatellaan Nightwishin musiikkia ihan laulutekniikan ja tulkinnan kannalta, mitenkä uskot, miten vaikeita kappaleita ne on laulaa, että joku uusi laulaja kykenisi siihen ikään kuin tuosta vaan? Mulle se on vienyt monta vuotta. Mulle henkilökohtaisesti oppia laulamaan Nightwishille, Nightwishin musiikkia. Se vei useita vuosia. Se oppimisprosessi tuli semmoisen kliimaksiin vasta tämän viimeisen albumin myötä, tiedätkö, että se vei niin monta vuotta mun opetella laulamaan näitä kappaleita. Ei sen takia, että Tuomas olisi tahallaan säveltänyt mulle vaikeita kappaleita laulettavaksi, mutta se, että se mun äänen tuotto ja se äänen käyttötapa, niin se poikkeaa paljon siitä normaalista rocklaulamisesta. Ja ampitus kappaleissa on huomattavasti niin kuin suurempi kuin laajempi kuin mitä sitten normaalisti rocklaulajat käyttää. Tai ylipäätänsä rockmusiikissa käytetään, niin kyllä siinä niin kuin jonkinlaista pohjaa varmasti tarvitaan. Mutta taas toisaalta mä uskon siihen, että bändillä ei ole näinkään tarkoitusta jatkaa sellaisena tarjakloonilla. Tai etsiä varmaan, uskoisin näin, että heillä ei ole tarkoitus etsiä tarjakloonia tähän jatkamaan ja hyppäämään mun saappaisiin. Että se voi olla hyvin hienokin juttu ja positiivinen asia, mutta ne kappaleet, niin tokihan niissä se spirit, tiedätkö, välttämättä muuttuu, jos siinä ei tule laulamaan laulaja, joka ei olisi koulutettu laulaja. Joo. Tuota, jos ajatellaan ihan levymyyntilistojen valossa, tämä uusi kokoelma, se ei menestynyt Suomen listalla ainakaan enää niin hyvin kuin edellinen Once-albumi, niin jos ajatellaan ihan menestyksen näkökulmasta, niin mikä on sun ajatus siitä, oliko bändi jollakin lailla ehkä laskusuunnassa jo viime syksyn? Mä en oikeasti omassa niin kun, henkilökohtaisesti itse en pystyisi allekirjoittamaan tuota, että kokoelmalevy kertoo siitä, että se on tietysti kokoelma bändin uran ajalta olevilta julkaisuilta, mahdollisesti niitä niin sanottuja parhaita kappaleita niiltä. Ja monella Nightwish-dikkarilla ja kuuntelijalla, sillä musiikin rakastajalla oli jo meidän kaikki albumit. Ja se oli sellainen taas lisäbonus tämä kokoelmalevy siihen jo kerättyyn materiaaliin ja siihen. Et mä en usko, että se olisi ollut mikään ensinäyttö siitä laskevasta menestyksestä, koska mä uskoin todella siihen, että seuraava levy olisi se jättimenestys. Mä uskoin siihen todella ja mä puhuinkin siitä julkisesti, että se on se Nightwishin se the biggest thing. Et se oli se, niin kuin se, mitä mä odotin ja olin siihen valmis. Ja että
jätti se... Se niinku kulminoituu sellaiseen faktaan, että Once-albumi, niin se sai huomiota sellaisissa maissa, missä aikaisemmin ei Nightwishia tunnettu. Et nyt vasta se tietoisuus tähän bändiin oikeasti heräsi. Joo. Mä uskon siihen kyllä, mutta katsotaan nyt, miten bändille käy ja katsotaan, mihin, miten tämä muutos tässä vaikutti. Sehän on niin kuin näin.